No hei! Juha tässä taas. Katin tässä on. No mitenkään nyt sitten. Isot tassut. Aika isot. Olen mökillä. En laula tänään, niin kuin jossain videossa. En laula. Kaunis kesäpäivä. Tässä menet ulos töihin. Henkin, kun kerkiin. Pääsin irti tästä nettihuumasta. Lasissa on koskenkorvaa ja banaanaa limpsaa. Perkule. Voin kertoa teille, että maistuu hyvälle. Suosittelen. Ei vitsi. Tukkahan ihan sekaisin. Kun ei löytä kampaa, niin kyllä Teräsharillakin menee. Eiks niin? Ai vittu olis. Ihan hyvä tulee. No voi, no. Onks jakaa suorassa nyt? Harventunut on perkele, kun naapurin kanat. Kettu söi niitä. Ai, joukko on hyvin. Kaikki hyvin. Kello on kännykässä. Se on lauantai-päivä, 5.7.2014. Elämä on ihana. No oikeesti. Kohtaan nurmikon ja vähän sitten kalaa. Melkoinen määrä tuolla voitatteja. Ne on hyviä. Niitä pannuilla ja uusia perunoita ja sitten haukea, minkä saan. Kyllä se oikeasti. Eihän tuosta Lohijärvestä voi olla saamatta haukea. Jos niinku oikeesti niinku perkulle hyvä järvi. Oikeesti. Ette usko. Mutta minä nostan teille marjan ton pienet. Näin sanotaan. Toisinaan kun se oikein hyvä on. Sitten irvistellään kun se on raaka. Tämä tällä kertaa. Hauskaa viikonloppua kaikille. Hauskaa kesän jatkoa ja en laula ennen iltaa. Ei illalla ehkä laula. Tää iltana. Ehkä mä laitan sen tänne, jos en laita, niin en laita. Niin no. Vittu sana. Ajattelin. No niin, hei.